Terve vaan kaikki pirkanmaalaiset polkujuoksuystävät. Mä oon Humpin Manu ja mä oon perustanut tämän Tampere Trail Running Facebook-yhteisön ja toimin myös ton Pirkanmaan polkujuoksu ry:n puheenjohtajana. Ja nyt mä haluaisin vähän puhuakin tosta yhdistyksestä. Meillä tää yhdistys tosiaan hoitelee näitä tapahtumia ja kaikenlaista mihin liittyy rahaliikennettä tossa niinku Tampere Trail Runningin takana. Järjestetään yhteislenkkejä, kaikenlaista mitä nyt tuossa vuoden aikana on isompia yhteislenkkejä, ja tietenkin nämä viikkolenkitkin sitten pyörii vähän niin kuin tavallaan meidän organisoimana. Toki niitä järjestää sitten ihan jäsenet oman mielensä mukaan, kaikki vapaaehtoisesti ja fiiliksen mukaan. Ja sitten meillä on tämmöistä isompaa toimintaa, on toi treeniryhmä, joka pyörii nyt jo monennettako vuotta, ja sitten tietenkin tämä Voimaa metsästä on meillä tämmöinen iso voimainponnistus, joka on niin kuin näkyvä ja vaikuttava tapahtuma. Ja kaikenlaista tämmöistä me järjestetään, ja nyt olisikin sit hyvä saada vähän tuohon hallitukseen uutta porukkaa, että tässä itsekin on pyörinyt jo vähän liiankin pitkään, ehkä mukana tarvittaisiin uutta verta ja uusia innokkaita tekijöitä ja ideoita, että mitä järjestettäisiin jäsenistölle toimintaa. Meillä on tuossa ensi viikolla tiistaina 3. päivä joulukuuta nyt sitten toi syyskokous ja toivotankin kaikki tervetulleeksi sinne, joita vähänkään toiminta kiinnostaa. Olitpa jäsen tai et. Jos et vielä ole jäsen, niin siihen pystyy kyllä liittyä myöhemminkin ja tulla kuulolle. Ja jos yhtään kiinnostaa hallitushommat, niin ei muuta kuin tervetuloa paikan päälle, niin kyllä sieltä joku paikka löytyy. Ei mitään muuta kuin iloa ja treeni-intoa tähän syksyn harmauteen. Ja tää onkin täällä Kaupin studiosta. Piti lähteä vähän aikaisemmin, että saisi päivänvalossa, mutta päivänvalo ehti mennä ja pystyttiin sitten tämmöisen kenttästudion tänne Alasjärven rantaan. Niin huomenna pikkujoulut siellä nähdään sitten ja tuupitaan lisää ja toivottavasti kaikki pääsee sinnekin paikalle. Ei muuta kuin joulua kohti ja tsemppiä.